Yksi maatila, yksi isäntä, yksi lehmä. Hei, mä otan maatilan isäntä, terve. Mulla on traktori, mulla on kumisaappaat, sit mulla on lehmä. Mä esittelen teille tää mun lehmä, tää nimi on Mansikki, no niin. No niin, Mansikki, terve, terve. Tässä on Mansikki, Mä nousen tähän kolman päälle, niin kumin saapaan jalkaan laitan nyt. Ja Mansikki tuli aloilla sinne. No niin, saatan alkaa lykki, saatakaa päin, no niin. No, hyvä Mansikki, hyvä, hyvä lehmä, hyvä lehmä. Tulossa helmikuussa 2011. Isäntä ja lehmä. Kuinka isän ja lehmän yhteiselämä maaseudulla sujuu? Se selviää. Helmikuussa 2011.